Hanna Nikkanen, tänään aukesi laitos.fi ajatuspaja, joka tuottaa pääkirjoituksia. Mistä ihmeestä oikein kysymys? No meillä on 7 hengen kollektiivi, jossa on mukana toimittajia, tutkijoita ja koodareita, ja joita oikeastaan me kaikki yhdisti pari asiaa. Yksi on se, että me tehdään erilaisia projekteja, free-töitä ja pätkätöitä, jotka on aika yksinäisiä töitä. Ja toinen asia on se, että meillä on tausta yhteiskunnallisissa liikkeissä ja ylipäänsä kiinnostus käydä yhteiskunnallista keskustelua. Ja me kaivattiin just tämän meidän työn yksinäisyyden takia jotain sellaista henkistä kotia, jotain yhteisöä, jossa voi käydä niin pitkiä syvällisiä keskusteluja, yhteisiä tutkimusprojekteja, ylipäänsä tehdä töitä yhdessä jonkun saman kokoon kanssa. Ja me perustettiin ajatuspaja, joka sitten julkaisee laitos.fiitä, jossa näkyy osa meidän työstä, eli nämä pääkirjoitusmuotoiset tekstit. Onko teillä tavoitteena muuttaa yhteiskuntaa? Ehdottomasti, totta kai. Mä luulen, että se on se asia, joka meitä yhdistää, on nimenomaan, että mitä ikinä me onkaan tehty, niin meillä on kaikilla ollut hommissa jatkuvasti aika selkeästi se käsitys siitä, että me halutaan, meidän työ liittyy paremman yhteiskunnan tekemiseen. Hienoa. Kiitos oikein paljon ja onnea. Kiitos.